Kaado tappaa. Joo, mä luvaan sen eteen. Mä kuulen juokkainen. Osue. Ei kuollu. Kuolla nyt saatana! Vittu se on siin päällä! Kuinka kertaa mä asuin siihen? Vittu! Kuolee vaan kuuluu vaan. Mitä ei saa kohdata? Mikä on kaksi? Ainoa on kaksi. Älä vitula heitä sit, kun kuolet varmaan sit. Ei se siinä pysy. Se on suoraan siinä, kun mennään sen lämpöriskelle, se on siinä. Mä vittu. Tapoin sen jo. Joo. Missä on täällä se kaveri? Saanko koittaa ampua tätä sen päälle? Jos mä teen mielellä. Päälle, onks meistä joku... Mennään välttämättä. Ai vittu nyt hei sitten! Haha. Mitä helvettiä? Joku tippuu tästä. Vaanko puottaa jonkun? No et! Voi vittu! Saa mut tänne! Mitä vittu on mun mua nyt? Voi vitu runkkari! Hammit mua! Tapoinko mä sut vittu? Vitu eunukki! Mä kuoliks sä sen? No vittu toi tappo! Tappo vittu tuota vittu! Mä puhut saanti.